Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani ja tuossa kahden dian, ihan uuden dian vuoksi vielä toinen Suvi laittaa mulle ihan tuoreen esityksen. Sain tälle aamua tuossa matkalla taksissa vielä yhden dian tuolta meidän sote- ja makuvalmistelusta maakunnasta. Sekin kertoo sitä taustaa, miksi tulen tässä nyt alkuun kertomaan nimenomaan siitä, että mitä me Popsterin työssä, eli siinä Pohjois-Pohjanmaan sosiaali- ja terveydenhuollon valmisteluvaiheen kokonaisuudessa tehtiin jo yhteistyötä Lapen kanssa. Olen siis projektipäällikkönä, hallinnollisena projektipäällikkönä meidän toimiva arki kokonaisuudessa Pohjois-Pohjanmaalla. Ja mielelläni vastasinkin tähän pyyntöön. Olen saanut näitä samoja pyyntöjä tulla muihinkin maakuntiin, meidän Lapen maakuntiin tästä kertomaan. Meillä on ollut ilo todeta se, että me lähdettiin liikkeelle silloin heti alusta saakka hyvin vahvasta yhteistyöstä. Eli meidän koko Lape-kokonaisuuden valmistelu tehtiin jo siinä vaiheessa, kun Popsteria toteutettiin. Ja meillä oli silloin jo lasten ja perheiden palveluiden kokonaisuus siinä elinkaarimallissa erotettu. Meillä samat valmistelijat pitkälti ja osa valmistelijaporukasta kuuluu meidän hankkeen ohjausryhmään tai operatiiviseen johtoryhmään. Eli meillä on niin kuin taattu tavallaan se tuki siellä taustalla, että me ollaan hyvin vahvasti tässä makusote-valmistelussa nyt sitten mukana. Ja toivottavasti tämä esitykseni nyt sitten avaa sitä, että mitä hyötyjä siitä on ollut. Sen heti kerron, että me emme kuitenkaan europää edellä, vaikka nyt euroihin tässä kovasti paneudunkin, niin ollaan lähdetty toteuttamaan meidän toimiva arki muutosohjelmaa meidän maakunnassa, vaan niitä sisältöjä rakentamalla. Mutta toivottavasti tämän esityksen myötä aukenee se sitten, että miten ne sitten kohtaavat ne eurot. Muutamalla dialla vielä poimintoja meidän Popsterin loppuraportista elokuussa annetusta. Sen jälkeen on sitten valmistelutyö lähtenytkin siellä sitten toteuttamaan tätä loppuraportin ajatusmaailmaa. Siinä näkyy sinisellä, nämä on siis otettu kuvankaappauksella sieltä loppuraportin PDF-muotoisesta aineistosta, niin siksi nämä on vähän pienellä nämä muutama alkudia tässä. Mutta asiakaslähtöisyys, integraatiohyödyt, tehokkuus, vaikuttavuus, säästöt, eli sinne on kuitenkin tämä kustannusnäkyvyys hyvin vahvasti nostettu esiin. Ja sitten ihan taloudellisia tavoitteita ajatellen on tuo nettokasvun puolittuminen pysyvästi laitettu sinne kuitenkin palvelujen taso turvaten ihan esille siihen kaikille yhteiseen kokonaisuuteen. Kattaa silloin myöskin Lape-kokonaisuuden. Ja vielä tuolla tuo indeksiluku nettomenoista mainittuna, että tavoitellaan selkeästi alle koko maan keskiarvoa. Ja taloudellisiin tavoitteisiin siellä sitten avattiin vielä erikseen tätä kokonaisuutta. Te tulette tietysti saamaan tämän, että näette sitten varmaan paremmin tuon, mitä näissä pienellä olevissa teksteissä lukee. Mutta siitä huolimatta, että otsikko on todellakin taloudelliset tavoitteet, niin siellä on hyvin paljon nimenomaan palvelutarvelähtöistä asiakaslähtöisyyttä kirjoitettu auki näiden alle, eli sisällön tekemisen kautta päästään sitten taloudellisiin tavoitteisiin. Ja tuossa sinisellä tai tuossa laatikon sisällä lukee, että kaikki Popsterin työryhmät päätyivät siihen lopputulokseen, että asetetut tasapainotustavoitteet, siis nämä taloudelliset tavoitteet, on mahdollista saavuttaa, mutta se edellyttää merkittäviä muutoksia rakenteisiin, prosesseihin ja toimintakäytäntöihin. Ja ne on nyt niitä, mitä me sitten Lapessa toteutamme. Lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuuden osalta. Ja niiden yhdyspintapalvelujen osalta sitten sinne sivistys-, varhaiskasvatus-, koulupuolelle ennen kaikkea.
Ja loppuraporttiin kirjattiin meidän kokonaisuudestamme tuollaiset asiat. Eli lähdetään siitä, että se hyvinvointi rakennetaan siellä arjen ympäristössä, siellä missä lapset, nuoret, perheet elävät arkeaan. Siksi meillä se varhaiskasvatuskoulu, lapsi ja nuoren hyvinvoinnin tukena kehittämiskokonaisuus on ollut kärkenä, kun me ollaan rakennettu sitä muuta kokonaisuutta. Eli se siellä todellakin, missä sen kodin ja vapaa-ajan lisäksi varhaiskasvatusikäiset ovat keskimäärin, jotka varhaiskasvatuksen piirissä ovat, niin sen 11 kuukautta kuitenkin arkipäivistä ja oppivelvollisuuden sen ikäiset lapset ja nuoret ovat sitten sen noin 200 päivää vuodesta. Eli sillä on valtava merkitys, mitä me siinä arjessa tehdään sitten sen kodin ja vapaa-ajan muiden toimintojen ohella. Siksi se lapeajattelu vieminen ja meillä se sisote-ajattelu, sen täytyy onnistua, että me päästään näihin tavoitteisiin. Ja siellä on sitten meidän kaikkien kehittämiskokonaisuuksiin liittyviä nuo alla olevat kohdat, mutta ei tarvitse sen tarkemmin nyt läpikäydä, mutta tämä vaan varmistuksena siitä, että todellakin meidän LAPEn sisällä olevat asiat määriteltiin jo tuossa sote-valmistelussa Popsterin työssä. Ja me ollaan suoraan siirretty nuo tavoitteet todellakin sitten meidän tähän muutosohjelmakokonaisuuteen. Ja vielä viimeinen dia siitä loppuraportista. Ja olen ympyröinyt tuossa nyt nuo yläpään asiat, eli mitä vahvempi tuo nuoli on, mitä enempi se on siellä vihreällä, niin nämä on niitä asioita, jotka tapahtuvat siellä arjen rajapinnassa ja joihin sitä painopistettä koitamme mahdollisimman vahvasti saada. Onko sitten se lopullinen muoto todellakin hyvinvointikeskukset tai hyvinvointiasemat, mitä nimeä ne tulevat käyttämäänkään sitten siinä toteutuessaan. Niin rakennemuutokset joka tapauksessa tullaan tekemään, kävi sotelle miten tahansa, näin on Pohjois-Pohjanmaalla linjattu. Ja iso osa asioista, jotka pitäisikin tehdä, niin pitäisi tehdä, oli meillä menossa sote-uudistusta tai ei. Ja aika lailla nuo asiat muodostavat sitten myöskin sitä tulevaa perhekeskuskokonaisuutta, mitkä on tuossa tuon leveimmän nuolen kohdalla olevia ympyröityjä palvelukokonaisuuksia. Mutta sitten tähän talouskokonaisuuteen tarkemmin. Eli silloin kun aloiteltiin tätä sote-valmistelua, niin, ja me kaikki tiedämme, että sinne on asetettu tämä koko maata koskeva 3 miljardin tavoite, ja siitä sitten erilaisten tarvevakiointien ja muun yhteistyön kautta Pohjois-Pohjanmaalle asetettiin tuo 35 miljoonan osuus tuon 3 miljardin tavoitteen toteuttamiseksi. Meillä on, mä kohta näytän yhden dian sitten, ilo olla niin kuin, tai todeta se lähtötilanne, että meillä nuo tarvevakioidut menot asukasta kohden ovat maan alhaisimmat Pohjois-Pohjanmaan maakunnassa. Mutta maakuntammehan on maakunta, jossa alle 18-vuotiaita on joka neljäs, eli noin 100 000 pohjoispohjalaista on alle 18-vuotiaita. Olemme todella lasten ja nuorten maakunta, siksi LAPElla on valtavan suuri merkitys koko maakunnan elinvoimalle tulevaisuudelle. Ja tuosta maakunnalle asetetusta 35 miljoonasta tasapainotustavoitteesta sitten lasten ja perheiden palvelukokonaisuuteen siinä meidän elinkaarimallissa asetettiin 3,5 miljoonan tavoite. Ja me olemme sitten sen palastelleet, kohta näytän millä tapaa eri palveluiden osalle, siis koskien sote-palveluita. Mutta olemme huomioineet sitten näissä laskelmissa myöskin sen, mikä painopiste on sitten siellä peruskunnan sivistys- ja, tai varhaiskasvatus- ja sivistyspalveluiden osalla.
Ja kuinka me sitten todellakin noihin taloudellisiin lukemiin aiotaan päästä, niin, ja tuohon 3,5 miljoonaan, niin se on sitä meidän LAPE-toteutusta. Ja näin me olemme sitä ajatelleet, että tämän hankerahoituskauden aikana tietysti toivomme, että se juurrutusvaihe ja aika tuleekin, ja kyllä ministeri maakuntakäynnillään sitä kovasti lupasi ajaa ja kehysriiheen saakka sitä valmistelua viedä, jotta meille jäisi tuohon juurruttamiselle ja näiden asioiden varmistamiselle ja vahvistamiselle sitten aikaa myöskin tuon ensi vuoden jälkeen. Mutta kuitenkin, että me sille onnistumiselle luotaisiin pohja viemällä näitä LAPEn toimintamalleja, hyviä käytänteitä, sitä ajattelumallia, ihan sitä kaikkea, minkä Maria-Kaisa tuossa äsken tästä näkökulmasta avasikin, niin että me kerettäisiin niitä aloittaa jokaisessa meidän kunnassamme. Meillähän kaikki 30 kuntaa on mukana toteuttamassa LAPEja. Ja tuolla lailla me purimme sitten, me olemme kaikissa 4 kehittämiskokonaisuudessa mukana, eikä niin kuin voitu ajatellakaan, että me ottaisimme vain jonkun näistä. Juuri sen takia, että me oltiin niin vahvasti tuossa Popster-valmistelussa mukana ja todettiin silloin jo tämä yhdyspintojen merkitys tämän peruskuntien palveluihin tulevaisuudessakin jäävien kokonaisuuksista tai palveluiden merkitys LAPEn toteutukseen. Ja niin ajattelemme, että tuo toimintakulttuurin on ensin saatava vahvasti muuttumaan, vahvasti johto sitoutumaan siihen päätöksenteko tietoiseksi, strategiatasolla asioiden vieminen sinne asiakirjoihin, sen näkyminen sitten kuntien taloussuunnittelussa, kuntasuunnittelussa, ihan käyttösuunnitelmatasolla. Ja tavoitellaan nimenomaan sitä, että ensi vuoden, eli 19 vuoden aikana, ollaan jo alkuvuodesta niin hyvin kuntien johdon ja päätöksenteon kanssa tässä toimintakulttuurin muutoskokonaisuudessa liikkeellä, että pystytään jo laittamaan kaikkiin kuntiin näkyviin sinne niin kuin ensi vuoden talousarviovalmisteluun, eli kun he tekevät sitä kuntasuunnittelua sitten siitä 19 vuodesta eteenpäin, niin nämä kirjaukset olisivat siellä näkyvissä, eli lapsibudjetointi olisi avannut silmänsä ihan meidän jokaisessa kunnassa. Ja se on meidän niin kuin valtuustokäyntien ja kuntien LAPE-ryhmien, kuntien johdon tämmöinen yksi erinomaisen tärkeä asia ensi vuonna. Mutta huomioiden siis sen, että me olemme lähteneet siitä liikkeelle, että se toiminta sisällöltään tarvitsee sen toteutuksensa, jotta päästään sitten myöskin tähän taloudelliseen ajattelun lapsibudjetointiin mukaan. Ja niin ajattelemme myöskin, että nämä varhaiskasvatuskoulu, perhekeskustoimintamalli ja erityis- ja vaativimman tason palvelukokonaisuus, ne tarvitsevat sen toimintakulttuurin muutoksen taustalle nojaksi siihen, että siellä näitä asioita voi tapahtua. Ne tarvitsevat sen resurssoinnin, ne tarvitsevat luvan toimia, ne tarvitsevat strategisen ja operatiivisen johtamisen siihen taustalle. Uudella lailla tekemisen kenties ihan henkilöresurssien siirtoa, toimenkuvien muuttamista yhdyspintapalveluajatteluihin ihan omaa tekemistään. Sitten täällä on asioita alla, joissa meillä on nyt niin kuin isolla kädellä työ käynnissä. Kuntien välillä on vielä eroja meillä ja nyt juuri ollaan tämmöistä väliarviointia tekemässäkin, jolloin me pystytään sitten meidän hankeresurssiamme suuntaamaan kuntien tueksi entistä täsmäytetymmin. Ja nyt sitten tuon toimintakulttuurin muutoskokonaisuuden, sen kehittämiskokonaisuuden sisälle pureudutaan vielä syvemmälle. Eli se 35 miljoonaa, mikä tuli koko maakunnalle tavoitteeksi siitä 3 miljardin kansallisesta tavoitteesta, se jaettiin sitten meidän Popsterissa näihin eri työryhmien niin kuin kohdalle, tai palasteltiin ne taloudellisiksi tavoitteiksi eri palvelukokonaisuuksiin.
Ja tuossa näkyy miljoonina sitten kuvattuna, mitä se mihinkin kohtaan tarkoitti. Meillä on siis lapset ja perheet, nuoret ja aikuiset ja ikäihmiset. Tämä elämänkaariajattelu siellä nuoret ja aikuiset on, jossa on työikäisten palvelukokonaisuudet, siis sisältyy siihen sisälle. Ja se 3,5 miljoonaa tuli tähän LAPE-kokonaisuuteen. Eli vuoteen 2025 mennessä sitten oltaisiin saavutettu niillä eri LAPE-toimilla tuo tavoite. Ja se sitten avattiin, me otettiin kaikkien kuntien tilinpäätöstiedoista siinä valmisteluvaiheessa ulos sitten noilla tuossa näkyvillä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluilla se, mitä sillä sen 2015 vuoden tilinpäätökset kertoivat kuntien eurojen käytöstä kullekin kustannuspaikalle. Ja sitten avattiin sinne lisäksi se, mitä se on tuon varhaiskasvatuksen, perusopetuksen, toisen asteen opetuksen osalta. Että tuolta puuttuu nyt sitten kirjastot, liikunta, kulttuuripuolen asiat, että ne ei ole nyt, mutta ovat aivan marginaalissa, me tiedämme sen kaikki. Ei marginaalissa merkityksellisyydeltään tai vaikuttavuudeltaan, mutta euroissa mitattuna. Mutta noin miljardiin päädyttiin siinä, mitä Pohjois-Pohjanmaan 30 kunnassa on noihin käytetty tai käytettiin vuoden 2015 aikana. Ja sitten me lähdettiin avaamaan sitä alle 17-vuotiaiden osalta. Et se tieto oli meillä saatavissa ihan jokaisesta kunnasta. Ja mitä se tarkoitti niin kuin prosenteissa sitten jakautuneena näille asioille. Ja ylipäätään tämä avasi silmät myöskin siitä, että tuo sote-puolen osuus oli noin 165 miljoonaa. Ja mitä tuolta varhaiskasvatuksessa ja opetuspuolella oli, niin ne on huomattavasti suuremmat summat, niin kuin nähdään tuolla alalaidassa nuo. Kun yhteensä miljardiin päädytään, niin sinne jää hurjan suuri osuus sille tekemiselle, mitä tapahtuu siellä varhaiskasvatuksen koulutuksen piirissä, siinä arjessa, niissä toimissa. Miten me pystytään sinne viemään hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, miten me pystytään viemään sinne ohjausta ja neuvontaa, sitä palveluohjausta silloin, kun tarvitaan tukea, miten se viedään mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ja niin edelleen. Ja meillä on tämä Lapset puheeksi -toimintakokonaisuus täällä taustalla jo paljon ennen LAPEa, eli pisimmällä olleet kunnat ovat sitä toteuttaneet 5-6 vuotta ja 3-4 vuotta monikunnista. 3 meidän 30 kunnasta sitten aloitti tämän LAPEen myötä Lapset puheeksi -toimintamallin viemisen. Eli meillä on siellä semmoinen yhteinen yksi toimintamalli ja siihen liittyvää seurantatietoa ollut käytettävissä, joka takasi sen, että me uskoimme siihen, että se toimintamalli toimii myöskin sitten tällä yhdyspinnalla. Eli tällä halusin tosiaan kuvastaa sitä, että on valtaisa merkitys nimenomaan, mitä me tehdään tuolla tulevaisuudenkin kuntaan jäävissä palveluissa. No sitten, ne samaiset tiedot vietiin tavoitteeksi siihen 2018-2025 vuosina toteutettaviksi asioiksi. Ja se 3,5 miljoonaa jakautui sitten näissä eri kohteissa seuraavasti, eli tuonne terveysneuvonnan puolelle, joka on lähinnä sitä neuvolatyötä, niin sinne asetettiin tuommoinen runsaan 800 000 euron tavoite ehkäisevään sosiaalityöhön, avohuollon puolen työhön, sitten vajaa 800 000. Perheneuvolaihin halutaan sitten lisäsatsausta, eli tuommoinen 340 000 euroa lisäystä. Sitten tänne kodin ulkopuolelle sijoitetut kohtaan, niin sitten sinne asetettiin se suurin tavoite saavuttaa uudella tavalla tekemällä 2 miljoonan
tavoite 25 vuoteen 2025 mennessä. Ja sitten nuoriso-yleissairaalapsykiatrian puolelle, lasten, nuorten ja yleissairaalapsykiatrian puolelle. Anteeksi, siis nuoriso- ja yleissairaalapsykiatrian puolelle tuo vajaa 300 000. Ja siitä päästiin, siitä syntyi se 3,5 miljoonan luku. Mutta se, että me emme ole tosiaan, niin kuin mä kerroinkin, niin lähteneet meidän LAPEA toteuttamaan nämä eurot mielessä, vaan se, mitä näkyy tuolla oikealla laidalla. Että se, mitä toimenpiteitä me tullaan tekemään, nuo asiat asetettiin tavoitteeksi sitten meidän LAPE-kokonaisuuteen, niihin kehittämiskokonaisuuksiin, joita kaikkia neljää me toteutamme. Ja siellä on sitten tavoitteet asetettu esimerkiksi terveysneuvolle. Toimintaa tehostetaan, kohdistetaan vaikuttavimmin, väljennetään normeja, tehdään tiivimmin yhteistyötä osana perhekeskusta hyvinvointikoulua. Tuolla vielä lukee siinä kohdassa meillä hyvinvointikoulu, nyt me puhutaan hyvinvoivista kasvuyhteisöistä, joka kattaa siis varhaiskasvatuksen ja koulun. Ja perhekeskukseen ylipäätään on siellä useampi tavoite laitettu. Se on meillä ajatuksena, että perhekeskus on paikka, jonne saavut aina oikeasta ovesta. Tai onko se sitten puhelinsoitto, mutta joka tapauksessa ihan niin kuin tuossa alkuunkin tuotiin esille, niin se oli se yhden yhteydenoton päässä, se matalan kynnyksen tuki tai se ovi sinne palveluohjaukseen. Ja näin on laitettu näille eri kohdille ne omat tavoitteet, jotka on sitä siellä meidän LAPE-toteutuksen sisälle auki kirjoitettuja asioita. Erikoissairaanhoitoa myöden, psykiatriaa myöden, lastensuojelua suojelu mukaan lukien. Ja tuossa on sitten se ihan tänä aamuna tuoreeltaan saatu, eli nuo aiemmat tiedot perustu todellakin sen 2015 vuoden kuntien tilinpäätöstietoihin. Nyt on maakuntavalmistelussa, makusote-valmistelussa meillä kerätty myöskin ne 16 vuoden tilinpäätöstiedot ja lähdetty sitten sitä kautta tarkastelemaan tuota tilannetta, mutta me emme ole tarvinneet tavoitteita mihinkään muuttaa, että mitä merkittävää muutosta niihin haasteisiin tai niihin kohtiin, joihin me täsmäytetysti tätä työtä kohdistamme, niin ei sen vuoden aikana luonnollisestikaan vielä ollut tuota tapahtunut. Mutta tämä kuvastaa juuri sitä, että kun me ollaan tarve vakioitu nimenomaan huomioiden väestön ikä- ja sukupuolirakenne, sairastavuus, sosioekonominen asema, meillä, meidän maakunnassa, joka on täällä ihan vasemmassa laidassa, niin on vähän reilu 3000 euroa tuo asukaskohtainen tarvevakioitu nettokustannus vuositasolla koskien kaikkia sote-kokonaisuutta. Mutta miksi nostin tämän esiin, ei ole tarkoitus mitään kateutta herättää tai muuta, mutta minkä haasteen se asettaa meille kuitenkin sitten myöskin tässä erityisen vaativan tason kehittämiskokonaisuudessa. Me tehdään nyt siis koko OT-keskusvalmistelutyö tehdään yhdessä näiden pohjoisten muiden sairaanhoitopiirien tai maakuntien kanssa, eli Keski-Pohjanmaa, Kainuu, no Länsi-Pohjakin mukana, mutta se on tuolla Lapin lukemassa mukana, tai sitten se on tarkoituksella nyt sitten jätetty tästä pois, en ehtinyt tuota tarkistaa, koska sain nämä tosiaan tuossa puoli tuntia sitten. Mutta se tarkoittaa sitä, että me kuitenkin pyrimme heidän kanssaan yhdessä järjestämään tämän OT-keskuskokonaisuuden, ja Mattikin on siellä varmaan mukana Keski-Pohjanmaan osalta ollutkin, niin jotta me tavoitetaan sitten koko alueella yhdenvertainen palvelutaso ja se asiakkaan kohtaaminen, että perheet saadaan mukaan, niin tällä taloustiedolla on äärettömän iso merkitys, että me pystytään asettamaan niitä tavoitteita, painopisteitä, sitä resurssointia sitten oikeisiin paikkoihin ja kohtaamaan ne perheet, jotka sitä eniten tarvitsevat. Mutta tällä tiedolla johtamisella on siis iso merkitys. Ja vielä sitten tänne, lähinnä tämä kuva on sitä varten, että nämä punaisella olevat vahvistetut tekstit on sitä oleellista tietoa meille kaikille.
Siinäkin on todettu, että siihen 3,5 miljoonan lapelle asetettuun tavoitteeseen me tulevien vuosien aikana tullaan pääsemään, mikäli toimintakulttuurissa tapahtuu systeeminen muutos lasten ja perheiden palvelut saadaan lapsi- ja perhelähtöisiksi yli peruskunnan ja sote-maakunnan palveluyhdyspintojen toimivaksi kokonaisuudeksi. Eli sen takia tätä kaikkea jumppaa on päästävä tosi vahvasti tekemään. Me tehtiin siinä LAPE-valmistelun aikana ja jo silloin meidän siinä lapset puheeksi vuosien aikana tämmöistä kustannusseurantaa, eli sitä seurantatietoa on koottu meidän maakunnasta pitkään jo, ja tehtiin tämmöisiä tiettyjä esimerkkilaskelmia siitä, että millä tavalla me voitaisiin vaikka siinä lastensuojelussa sitä 2 miljoonan tavoitetta lähteä haastamaan. Ja niissä kunnissa, esimerkiksi siellä Raahen seudulla, jossa tämä lapset puheeksi työ oli jo pitkään hyvin lapemaisesti siis toiminut, ja jossa sitä seurantatietoa oli saatavissa, niin me nähtiin siellä, että mitä me ollaan saatu esimerkiksi siinä painopisteen muutoksessa sieltä korjaavista palveluista kohti sinne ennen asiakkuuttakin tapahtuvia asioita, kun lastensuojeluilmoitus esimerkiksi saapuu. Ja me laskettiin niille asioille tietyt hinnat. Me saatiin selville, että keskimäärin lastensuojelutarpeen selvitys vie noin 20 tuntia aikaa sosiaalityöntekijältä. Ja yhdelle selvitykselle tuli keskimäärin hinta, nämä on nyt parin 3 vuoden takaisia hintoja, noin 500 euroa. Mutta että työpanoksena vei siis useampia päiviä. Ja kun me saatiin sitten niissä kunnissa jopa 50% tippumaan lastensuojelutarpeen selvitysten määrän teko, siis kun toimintamalleja uudistettiin, saatiin varhaisemmin ennen lastensuojelutarpeen selvityksen niin kuin tarvetta jo sitä tukea kohdistettua tai annettua kotiin varhaiskasvatuksen kouluun, niin siellä näin suuria niin kuin tipahtamisia tai alaspäin tuloja tuli esimerkiksi siinä, että kuinka paljon näitä tarveselvityksiä tai lastensuojelutarpeen selvityksiä, palvelutarpeen selvityshän se tämänhetkinen nimi on, niin tarvittiin tehdä. Ja se on ihan selvä, että me pystyttiin sitten näissä kunnissa myöskin sitä työpanosta, sen sosiaalityöntekijän työpanosta siirtämään sinne perhetyöhön, siihen koteihin tapahtuvaan tukemiseen tai sitten niihin moniammatillisiin, vaikka lapset voiksi neuvonpitoihin tai tämmöisiin perheen tapaamisiin. Ja niistä on sitten olemassa ihan meillä euromääräistä tietoa. Ja me tehtiin sitten tämmöistä skaalausta esimerkiksi, mitä se Raahessa se työ yhden vuoden aikana kannatti tai näytti euroissa. Ja se näkyy ihan muuten Raahenkin tilinpäätöksessä ihan selvänä laskuna tai säästönä. Me sitten skaalattiin esimerkiksi Oulun kokoiseen kaupunkiin, mitä se olisi tarkoittanut heillä. Ja päädyttäisiin saatiin lukemaksi 1,5 miljoonaa. Mikäli Oulussa olisi pystytty tekemään samalla lailla sitä painopisteen muuttamista. Ja ne on lukemia, jotka tämän päivän haasteissa, mitä me tiedämme lastensuojelun puolella olevan, ihan joka ikinen päivä on uutinen nyt ollut viimeisten viikkojen aikana, ainakin Kalevan sivuilla näistä asioista. Eli tämän tyyppinen tarkastelu siellä porautumalla sinne syvemmälle ja sisemmälle, niin se kyllä kannattaa. Tai se, että jos me onnistutaan hoitovuorokausia sijaishuollon ympärivuorokautisista paikoissa tiputtamaan tai psykiatrian hoitopäiviä vähentämään, jotka nekin näkyivät niissä seurantatiedoissa meillä ihan selkeinä muutoksina sen LP-seurannan aikana niissä meidän pilottikunnissa. Niin näillä on todellakin iso merkitys ja siksi me uskomme, että me pystymme tuon taloudellisen tavoitteen saavuttamaan. Mutta sitten me ollaan viety vielä ne tarkemmin jokaiseen meidän kehittämiskokonaisuuteen. Tuossa alalaidassa on myöskin ne vielä kuvattuina.
Ja esimerkiksi tuolla on erityispalveluiden konsultaatiota lisätään, se on siellä erityis- ja vaativan tason palvelukokonaisuudessa tai kehittämiskokonaisuudessa tavoitteena. Ja siellä on ihan oikeasti meidän somatiikan puolen lastenlääkärit, lasten ja nuorten psykiatrian lääkärit miettineet jo käytännössä, mitä se tarkoittaa, kuinka he jalkautuvat, millaista etäkonsultaatiota lähdetään rakentamaan. Ja se on osa sitä OT-keskuskokonaisuudenkin valmistelua. Eli nyt tarvitaan ottaa se katse toimivaan arkeen tehdä juuri niitä asioita, joita meillä kaikilla on meidän LAPE-kokonaisuudessa sisällä. Kaikki maakunnat ei ole toki kaikissa 4 kehittämiskokonaisuudessa mukana, mutta aikanaan varmasti kaikki maakunnat tekevät sitten niissä puuttuvissakin kehittämiskokonaisuuksissa sitä työtä, ellei sitä nyt jo sitten siellä maakunnan sote-valmisteluissa ole jo aloitettukin. Ja näin varmasti onkin, mutta tunnen tietysti tämän Pohjois-Pohjanmaan osalta tilanteen parhaiten. Sitten vielä otan, Oulussa on sitten lähdetty tätä, on otettu teknologiakin siihen mahtavalla tavalla mukaan, mutta Oulu muodostaa meidän maakunnasta kuitenkin sen yli puolet, eli vähän reilu 200 000 asukasta. Siksi on iso merkitys sillä, että nyt kun Oulu pääsee tällä lailla pureutumaan ja porautumaan sinne lapsibudjetoinnin saloihin, ja nyt on tarkoitus sitten, että tätä tullaan levittämään. Tuossa lopussa näytän sitten vielä sen, miten ajattelimme, että koko maan LAPE-toimijat voivat siitäkin päästä sitten hyötymään. Mutta Oulu teki sellaisen liikennevalotarkastelun ihan koko kaupunkikonsernin budjettiin. Ja siellä otettiin ensin sote-puolen menot auki, mutta sitten lisättiin se, että sinne myöskin sivistys- ja kulttuuripalvelukokonaisuudesta nostettiin sitten tietyt asiat. Ja toki myöskin sieltä yhdyskuntaympäristöpuolelta niitä, jotka oli selkeästi yhdyspintapalveluita tai joihinkin vaikka koulun pihat tai lähiympäristöt, liikuntapaikat niin edelleen. Mitä niistä tietoa tarvittiin, niin se otettiin tänne sisälle. Mutta siellä ylhäällä näkyy niin kuin vihreällä olevat, en tiedä miten näyttäytyy, tässä on vähän hailakat värit tässä omassa kuvassa, mutta sinne kauemmaksi. Ylhäällä on niitä ennaltaehkäisevän mahdollisimman varhaisen tuen palvelukokonaisuuksia, ja vielä ikäryhmittäin Oulu on porautunut näihin tietoihin. Ja keskellä on sitten niitä, joissa tulee joko kevyttä tukea tai vähän vahvempaakin tukea. Sitä palvelukokonaisuutta, mutta joissa voidaan vielä, niin kun, tai tapahtuu useinkin siirtymää hyvällä tuella vielä sinne vihreiden palveluiden puolelle, että se on mahdollista. Sitten täällä alhaalla on punaisella sitten kuvattuna ne korjaavan tason, vaativimman tason palvelukokonaisuudet, joissa on sitten niin kuin ympärivuorokautinen palvelu mukana, lastensuojelu ja niin edelleen. Se kokonaisuus. Tällä lailla he ovat saaneet sitten avattua koko talousarviobudjetin. Se, missä Oulu ei vielä ole tätä päässyt niin kuin eteenpäin kokonaan viemään, että tämä olisi otettu sitten kaikkien päätöksentekijöiden tai kaikkien lautakuntien jokaisen toimielimen sinne käyttöön, tai että olisi pystytty viemään niin, että myöskin uudet päättäjät olisivat nyt mukana tästä tarkastelusta, mutta se on sitten Oululla ensi vuonna ehdottomasti edessä. Tätä on toki kiitelty siellä hyvin monessa isossa esityksessä sitten, mitä tulee päätöksentekoon, niin siellä on kaivattukin sitten näitä liikennevalovärejä, että nopeasti pääsee katsomaan, että onko nämä nyt niitä vihreän tason palveluita, keltaisen tason palveluita, punaisen tason palveluita. Ja sitten on tiedossa toki ihan käytännössä, mikä osa lapsista, nuorista, perheistä on sitten kunkin näiden ryhmän palveluiden piirissä. Ja
ihan viimeisiä dioja tässä menossa, kaksi diaa vielä näkösällä. Eli kaiken kaikkiaan se lapsibudjetointi, mitä se on? Se on sitä maakunnan ja kunnan talousarvion tarkastelemista lapsen oikeusnäkökulmasta. Ikään kuin sille lapsiystävällisyydelle se talousmittari. Se on ehdottomasti osa lapsivaikutusten arviointia. Hyvässä lapsivaikutusten arvioinnissa pystytään osoittamaan myöskin se kustannusvaikuttavuus tai arvioida se ennakkoon ja mitä kohden kuljetaan näissä perustella myöskin sillä. Ja niin raadollista kuin se onkin, niin näinhän me joudutaan tietysti päätöksentekijöinä tekemään. Se on se vuositasoinen ajattelumalli, joka kerran vuodessa kovasti näinä aikoina kirpaisee, kun sinne vuoden loppuun mennessä pitää se talousarvio olla kuitenkin lukkoon lyötynä. Mutta että siellä pystyisi näkymään myös näitä pitemmän aikavälin vaikutuksia, kun ainakin nyt sen kuntasuunnitelmakauden ajan ja sitten kunnan strategisissa asiakirjoissa vielä pidemmälle menevää työtä. Se on sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työtä, mikä tulee olemaan tulevaisuuden kunnissa äärettömän tärkeässä roolissa. Ja ennen kaikkea siellä matalalla kynnyksellä tapahtuvien palveluiden parissa tapahtuvaa tai toteutuvaa työtä. Ja niin kuin totesinkin jo, että Oulussakin on vielä tehtävää sen viemisessä ihan osaksi päätöksenteon perusteluita muiden lapsivaikutusten rinnalla. Ja sieltä syntyy sitten se todellinen vaikuttavuus. Ja onhan meillä työtä niin hyvältä kuin tämä varmasti ja toivottavasti on kuulostanutkin, niin onhan meillä koko maakuntatasollakin edelleen työtä, mutta meillä on pää auki erinomaisen hyvällä tavalla. Ja sitten näkyykin se, että mitä me aiomme tässä nyt sitten ensi vuoden aikana tehdä tai nyt jo vielä loppuvuoden kuukausien aikana. Me mielellämme vastaamme ja tarvittaessa tulemme käymään sitten myöskin teidän maakunnissa. Ja nyt jo tämän mallin jakaminen tässä tilaisuudessa niin on vapaasti käytettävissä. Olen jo muutamaan sähköpostiin vastannutkin täällä tarkentuneisiin kysymyksiin, mitä on tässä jo tullut nyt viime viikkojen aikana sen yhden meidän toimintakulttuurityöpajan jälkeen. Me ollaan nyt pääsemässä hyvin tiiviisti tähän meidän maakunnan sote-valmisteluun mukaan. Jopa käytiin kysymässä, että muuttaisimmeko LAPE-toimistommekin sitten samoihin tiloihin, mihin meidän valmistelijoille on siellä Oulussa nyt ihan oma toimisto rakennettukin. Ja me näytimme toki Tuomo Lukkarin muutosagentin kanssa vihreää valoa vahvasti sille, että ilman muuta se on hieno asia, että me ollaan sitten siellä todellakin yhdessä tekemässä sitä työtä. Meillä on tulossa nyt vielä joulun alla kaikille maakunnan kunnille, kuntajohtajille suunnattu infotilaisuus. Mennään sinne Tuomo Lukkarin kanssa avaamaan tätä kokonaisuutta. Meillä on yhteinen valmistelu ehitty startata jo tuon ICT-valmistelijoiden kanssa. Lastensuojelun kehittämistyössä on alkanut nyt kaikki eri kehittämistyöryhmät, siis aloitustilaisuudet on pidetty ja saatu tosi, tosi hyvin eri puolilta maakuntaa sinne myöskin valmistelijoita mukaan. OT-keskusvalmistelu rullaa, meillä on ensi maanantaina seuraava yhteinen pohjoisten alueiden toimijoiden kanssa tilaisuus ja vielä yhteiskehittämisen päivä, joka tuosta puuttuukin, niin on sitten joulukuussa tuolla Lapin LAPE-hankkeen kanssa yhdessä. Indikaattorityö. Meillä on siihen sovittu myöskin jo seuraava palaveri, eli katsotaan näille asioille sit vielä yhteisiä indikaattoreita lisää, jotka vielä kuvastaa paremmin meidän LAPE-sisältöjä. Ja sieltäkin se valmistelija Sanna Salmela on tuon makusote-valmistelun tiedon tuotannossa vastaava henkilö. Ja tarkoituksena nyt sitten, kun uutta maakuntastrategiaa sinne kohti tuota tulevaisuuden maakuntaa lähdetään siellä valmisteluissa tekemään, niin sinne on jo kirjattu, että kärkihankkeet huomioidaan tässä työssä ja siksi varmaan se kutsu kävi sinne valmistelijoiden kanssa samoihin pöytiin. Tarkoitus on myöskin sitten tietysti uudet maakuntavaltuutetut niin kuin valjastaa sitten tällä kaikella LAPE-tiedolla. Meillä tähänkin saakka maakuntastrategian
kannessa on jo lukenut, että lasten ja nuorten maakunta, koska niin kuin kerroin tuonne, että meidän se väestödemografia on kertoo juuri siitä, niin meidän on helppo perustella sillä myöskin tähän tulevaan strategiaan pääsyä, että kun edellisen strategiakauden arvioinnissakin nostettiin koko maakunnan elinvoimaisuuden lähteeksi se, että me onnistumme lasten ja nuorten hyvinvointia lisäämään. Kuntien johdon ja päättäjien infot on alueellemme alkaneet pyörimään. Me olemme ehtineet käydä muutamat valtuustokäynnit jo meidän hankeväen kanssa. Niitä on lisää tässä tulossa ja tilattu. Meillä on alueelliset kehittämisryhmät, toimii Lapessa erikseen ja jokaisessa kunnassa nämä LAPE-ryhmät. Niillä käynneillä otetaan tämä toimintakulttuurin muutos nyt sitten ihan ykkösasiaksi, kun muut toki vähättelemättä ollenkaan näiden toiminnallisten kehittämiskokonaisuuksien sisältöjä. Ja alkuvuoteen me ollaan sitten suunniteltu meille maakunnan väelle omaa isoa LAPE-seminaaria, jossa olisi kaikki kehittämiskokonaisuudet mukana ja jokaisella on se oma työpajansa ja toimintakulttuurin muutostyöpajassa sitten olisi tämä lapsivaikutusten arviointi ja lapsibudjetointi teemoina. Ja sitten tuo Alin pallukka on nyt sitten kaikille teille kollega, hankkeet. Eli me olemme halukkaita sen Elina Vähäkankaan kanssa, eli sen Oulun lapsibudjetoinnin asiantuntijan kanssa kutsumaan teidät Ouluun. Ja mä toivon, että me pystyttäisiin sitten LAPEn hankejohdon päivillä nyt seuraavilla sopimaankin sitten siitä ajankohdasta yhdessä. Tai vaikka täälläkin keskusteluissa haarukoimaan sitä ja yhdessä ministeriön johdon kanssa mielellään valmisteltaisiin sitä, että meidän on helpompi saada Elina mukaan sitten avaamaan sitä Oulun mallia vielä enemmän, jos te voisitte ajatellakin matkaavanne Ouluun. Että haarukoitaisiin tuolle se yhteinen ajankohta ainakin niille maakunnille, jotka on vahvasti sitten kehittämässä tätä toimintakulttuurin muutosta, mutta sanon jo ihan sen vielä painokkaasti, että vaikka te kehittäisitte mitään kehittämiskokonaisuutta, niin näiden asioiden, näitä ei voi ohittaa kuitenkaan siinä kokonaisuudessa ja tarvitaan sinne oman maakuntanne valmisteluun tämä LAPE-näkökulman vieminen tavalla tai toisella, vaikka se kehittämiskokonaisuus olisi vain joku näistä neljästä. Ja silloin meillä samalla, tässä nyt pieni mainospala, tuommoinen lapsuus.ouka.fi on avattu nyt lapsen oikeuksien päivänä maanantaina. Aivan huikean onnistunut sähköinen palvelutarjotin. Voitte mennä tuohon osoitteeseen ja katsoa mitä kaikkea se on syönyt sisälleen. Siellä hyödynnetään jo karttapalveluja ja niin edelleen. Eli Oulu on laaja nykyisellään maantieteellisestikin, mutta siellä pystyy sitten etsimään kaikki palvelut, harrastustoiminnat eri ikäisen lapsen kohdalla ja siellä on hyvin paljon monennäköistä tietoa. Ja se on sitä, mitä me tullaan sitten levittämään ainakin meidän maakunnassa, että saataisiin tämän tyyppistä digitalisaatiota hyödyntävää palvelua enemmän vielä kaikkialle. Eli tämmöisellä toiveella, että tervetuloa Ouluun ja olen valmis vastaamaan sitten kysymyksiin ja sitten myöskin sopimaan mahdollisesti niitä teidän maakunnallisia käyntejä. Että pystyy avaamaan sitten paljon tarkemmin näitä kokonaisuuksia. Lämmin kiitos. Kiitoksia ja voitte vaikka nousta ylös taputtamaan, niin tulee vähän liikuntaa ja pyöritellä hartioita. Joo, kiitoksia Suvi. Aikataulullisesti on, mä huomasin tässä nyt on kolmekin puheenvuoroa, mutta nyt mun täytyy olla tässä pikkusen niin kuin julmana, koska meillä on varattuna kaksi kommentaattoria ja sitten on vielä Antti Väisäsen näistä erityisen kustannuksista. Niin jää säkin Suvi tähän eteen, niin katsotaan sitten tuossa lopussa. Mä laitan mieleen Matti ja Marjaana ja sitten oli siellä. Niin mutta tehtäisikö niin, että Jari Pekuri on Kanta-Hämeessä LAPEn muutosagentti ja jää sä Suvi tähän vaikka eteen. Ja Jari lupautui kommentoimaan tuota Suvin Pohjois-Pohjanmaan näkökulmaa, että miltä se näyttää Kanta-Hämeen kannalta, niin ole hyvä, mene ihan tuonne ylös, niin